Eikä nyt mennä zoomiin, niin 96 kertaa. Tarkenna. Tarkenna. Lähdetäänpäs käymään taas kylällä. Ja kunhan sä saa tästä aatosta, että tämähän ensinnäkin emänä aato, tämä minun on. Sano, että hieno, hieno. Niin. Ollaanhan nyt rehellisiä, niin tämähän on ihan vitun ruma aato. Oranssi, muolipinta, kukki sun muuta. Niin. On hienoa nähnytkään, mutta tämähän on tosiaan niin. Tämähän on tosiaan 96 tämä aato, niin Mersuhan oli vanhempi, 90. Säkin, kyllä tässäkin Opelisen tekniikassa ei ole mitään. Liikkuu A-paikasta A-paikkaan B, mutta ulkoisesti ei ole niin hieno. Mersuhan oli viimeisen pielen. Mutta, eipä sitä sen enempää. Siinä on tosiaan, että virkkuu näitä. Minä mä sen koko, kun mulla on niitä hirveä nippu, niin minä se koko nipun laitan 8 €, niin meni heti, kun minä ensin niitä erikseen, niin minä laitan sen vittuman koko nipun. Ja mäkin myypin koko nipun. Sitten on sille, että uistimia ja koukkuja. Sitten laittoo, siinä on korvarenkaat. Tuommoisia laitellaan myyntiin. Kysymys vastas hommia, kun toivottaa nyt jatkuvan kuitenkin, niin ainahan niitä toivottaa sitä kysymys vastaus videota, niin tehdään nyt sillä lailla. Ja sinne pottudok, miukumaan kuin gmail.com, niin minä laitan sen sitten tuohon videoon vielä se sähköposti, niin sinne pystyy nyt niinku laittamaan sitten kysymyksiä non-stoppina, eli koko ajan. Aina sop laittaa sinne niitä kysymyksiä, niin minä niistä sitten aina kun niitä tullaan tarpeisin tien niitä silloin tällä. Niistä niin kysymys vastas videota, niin ei tarvi aina erikseen aina videota tehdä, että kysyykkä ja kysyykkä, kun sinne vaan tunkkoo sen sähköpostiin sitten aina kun siltä tuntuu, niin jumppa on ehkä tuossa vähän myöhemmin, eikä tähän voi varmaan tuossa vähän illemmalla käy jumpalla sitten ja ensin kävän nämä muut päivittäiset asiat hoitamassa. Paljonko muuten kello nyt on? Katsotaanpas, 13.57. 12 astetta on ilman lämpötila tällä hetkellä ja elämme päivää 29.9. Ja tästä se päivä jatkuu. Hyvin tämmönen syksyinen ja aurinkoinen ilma on. Oikein nätti. Ja minulle kuuluu ihan hyvää. Ihan hyvää kuuluu ja näin. Legendaarinen kysymys, että onko Pemari toi? Perkele, montako kuukautta siitä on Pemarin myynnistä männyt. Mitenkäs se meni, että minä olen sanonut isoin fani ja katon joka video ja sitten seuraava kysymys on, että mitenkä on Pemari toimi. Mutta jaa, mitähän tuohon sanois. Riitti on toinen, niin vähän samaan tapaan, niin mulla on joskus joku sähkötupakka ollut myynnissä. Eli muutenkin minä, näetikö minä videolla vai pottukoran Facebookissa, niin siitäkin ehkä. No siitä ei oo itse asiassa kaapu, kun se kysymys tuli. Milloin? Varmaan se, että mä kukkata sitten, kun se on ollut myynnissä mulla, niin joku kysyi, että paljon ollaan myyty. Niin, ja mutta ei, kat siinä voi päästä pikku viivellekin kysellä asioita, että muutaman kuukkaven viivellekin, että vähän niinku silloin Tampereella asuin, niin olin muuttanut jo Iisalmeen, niin yksi kaveri asui Tampereella, laittoi viesti, että tule kahville. Mä sanoin, no ihan muuta hyvää, mutta minä olen Iisalmessa. Muuttanut jo Iisalmeen takaisin. Mutta siinä tosiaan niin minä en sanonut edes kellekään, kun minä vaan muuta. Semmoinen se vähän pottu on, että sitä suottaa olla. Semmoinen se vähän pottu on, että toisena päivänä suottaa olla toisessa paikassa ja kohta on niin jo toisessa.
Vähän niinku Piletoni. Eikö se Piletoni sanonut, että kun lähettää sinne, niin voi olla kohta siellä ihan eri muasakki. Nyt tässä miettii niinku Piletoni, kun tulee netissä, niin... Eihän minun jutut ole Piletonin juttu mitään. Piletonihan on. Piletonilla ne vasta jutut on. Tuommoisia kelloja just. Näitä ennen kolme jäljellä. Nämä ei ole tosi niitä, mitä nyt on eniten mennyt, on niitä mesinkikelloja. 20 on varmaan näitä, niin kaikki mennyt. Eilen ollut, että tällä on joku akka ostanut melkein kaikki. Siinä on SodaStream. 500 €. Onko mukaan liian kallis saata? Ei kyllä pitäis olla. Pitäisikö kymppi laske hinta? Piristä mieli, paranna keho. Tuo pitää kyllä tiputtua euroa, vittu tuosta kukkaan maksaa saatanakaan. Tämä on kokkikirja, tuo on 20 euroa sulle ja mikä se tuo? Painonvartijat kirja. Euro 50. Vittu, minä laitan kaikki puuta euroa. Joo, ja päivän saldo on ollut 35 ja sitten hilut vielä 37 on. 37 € ja tuota... Perskele. Kädet loppuu kesken, niin... Hei hei Kalle! Hei hei! Kallehan se siellä! Kalle on tosiaan jämäkkä tuossa kirpputurin hommassa, että tuota... Tuolla Kallen kirpputurilla ei nimittäin ettuna, sitä on lähensäkin juttu, että... Siellä... Siellä oli joskus joku mummo ruvennut ettuille, mutta Kalle on sanonut vaan heti, että ei pääse etuilla. Että ei kun vaan mummo jonon peräälle perin. Ne on muuten vanahemmat ihmiset varsin, niin kyllä vaikka nyt kunnioitan niin vanahuksia ja vanahempia ihmisiä, niin ei se minusta niinku oikeeta silti mihinkään ettuluhommi, että vaikka ossi kuivuna. Jos kaapassakin pitkät jonot, niin en minä sitä tykkää, että siihen jos ruppee tunkemaan joku mummo tai vaari, että perkele. Kyllä se pitää jonotto ihan niin kuin muut, että olipa sitten mikään kuinka vanha hata. No, pitää nyt lähteä kotiin jo. Pari purkkia koppasin tuosta tietenkin punaista maitoa ja... Punaista maitoa ja tosiaan löysivät nyt rajat kiinni perkele äkkiä. Se on semmonen homma, että tätä Suomea miehittää kuule ihan muut hommat kuin Venäjä. Sitähän sitä... Vähän aikaa taaksepäin, niin hirmu spekulaatiota on ollut, että onko Venäjä uhka tai onko Venäjä uhka, niin kyllä se nyt on se uhka ihan jossain muualla kuin Venäjällä. Jos vähän jotkut herrat, kun aakasis vähän niitä silmiä pikkuhiljaa ja ottais sormet pois taas perreijästä, niin ruppas selviämme, että missä ne uhkakuvat on. Miettii siltä paljonko niitä yksittäistapauksia tapahtuu ja kaikki, että pitää ruveta uskomaan. Kyllähän silloinhan se Ruotsin pääministerikin, oliko se nyt pääministeri se Anna Lindi, taisi se olla Anna Lindi, niin Sennihän tappoi, sehän oli näitä, mikä karvanuoma se olikaan, mutta joka tappoi, se ei se mikään ruotsalainen ollut. Milloin se tapahtuu Suomessa, niin sitä odotamaan. Tuossa joku tietenkin rasisti sanomaan, että mulla on sähköposti tullut viesti, että minä olen rasisti. Ja kyllä minä vähän sitä mieltä olen, että jos minun passissa on Suomen leimat ja tämä on minun kotimaa, niin kyllä minä silloin sinua omaan mua asioista, niin sanon, mitä minä haluan, että olinpa sitten rasisti jonkun mielestä tai en. Ja se on aina se rasistikortti vejettä joka paikka, jos sanoo mielipiteettä. Siinä on pottukoira hattu ja siinä armimallinen hattu. Tuo minä vin kirpputorille. Tuo minä otan itselle valaa, koska on... Tuosta voisi yhden vielä pinkinkin kirpputorille.
Siinä on hattuja, lippoja ja lappoja saatanaa.